vasta. Tiputa mulle, mulla on 33. Mua ammutaan. No te ootte vestassa. Onks toi... Onks toi on vihu? No niin vitus vihu. Ja kaikki on vitu siistiä nää Älä hei ihmiset, tiputa. jotka osaa Hyvä, hyvä. Ei mitään. Mä laitoin sulle joku työ. Joo. Ne saa sit multa kunnon gearit ja auton tosta niityltä pikun alas. Tuo noitte autos rinteessä. Multa jää sininen jee. Onks tos rinteessä? Punainen jee siis. Joo, ja ehkä rinteessä, en mä tiedä mihin se rullas. On se syy. No siinä on sit sen takana vihui niinku siinä kadulla. Nää tappoi mut riviin pelotukseen. Se on 2 autoa. Joo, mua chassas yksi auto ja pakeni sitä ja sit se lootti vaan toiset vastas. Tossa on yksi jeppi. On se tyhjä toi jeppi. Se auto on tossa noin tossa tien päädys. No jossain tässä ne äijä. Tossa on... Tässä rinteessä on vihu. Oho osu. Missä täällä on jengi? Meistä NVs. NB, okei. Joo, mä löysin. Se vissiin vähän enemmän. Joo. Ne vihut sitten puhuu koko ajan O-chattiin mikin. Vittu pelle sai. Jeepillä on yksi kyykys, jeepi vieressä, jeepi takaa. Meni sen talon takapihaan. Vitsi pölli tästä ainakin yhden jeepin nyt. Vittuu tää. Onks täällä enempää jengiä vielä? Mä oon nyt tappanut 4 vai 5.